vedetty? Onko sä maassa? Se on maas, joo. Saatko sä sen pois sieltä? Mä saan sen vedetty. No sä katosit multa. Jos mä oon liikkumat. Niin. Se menee Elämä läpi. kirkastuu. Se menee läpi. Menikö täällä? Lolluorit ei mennyt. Älä. En mä kyllä ottanut mitään damagea. No nyt otin. Joo. Nyt meni. Mä ainut, ketä pystyy ampua sitä. Kaikki ampuu Ville. Ei nää. Älä Ville käytä on sitä tulivapaa. sinkoduutein. Menikö tää nyt läpi? Älä ammu sen Siihen- sinun toi tulee siihen mä en pahaa luottais. silmää aukilta. Minkä takia Ville ota vahinkoa? Nyt riittää. Siis Nyt mä riittää Aniton näytöllä ampua. näkymätön.